No mutta päivä. Puolipilvistä. Aurinko yrittää pilkistellä tuolla pilvien takana. Joo. Muonamestari toi syömistä. Tullessaan jo tuota kun tuli kassia hakemaan, niin toi mamman leipomia piimäpullia. Minä se on jo 2-3 kättelyssä ihan. Semmosta joo. Ja tuota, huomenna on vapuaatto. Sitten on vappu. Kyllä se on ennen oli paljon paremmin. Vapuaikaankin oli lämmintä ja tyttöset kellohameissaan liikuskeli tuolla raitilla ja oli toi noin vappuviuhkat kädessä ja ilmapallot ja siihen aikaan katukuvaan ilmestyi myös jäätelökioskit, semmoset pienet kotterot. Ja tosiaan niin oli lämmintä, että ne tytötkin oli pistänyt jo tommoset kellohameet päälle. Ja ne oli kyllä sieviä niillä tyttöillä. Voi hyvä tavato. Joo. Ja silloin oli niinku aate vielä korkealla. Ei ollut semmoista tämmöistä saatanaa huuhaata koko elämä. Joo. Mutta tuota, kyllä se siitä, niin kuin Anna-Mari sanoo aina, että me selviämme tästä. En minä tiedä, minä en usko ainakaan, että tässä selvitään. Ehehe. No tuota, pistetäänpäs tähän sitten musiikkia vielä tänne perään ja näin, niin kuin vapun kunniaksi, niin Vapaa Venäjä. Jukka Ahti laulaa vuodelta 1930. Että eihän tässä sen kummempaa, kun ruvetaan tuota kuuntelemaan. Ja minä laitoin jo justiin tuonne kalakeiton lämpiämään ja sitten syön ja menen sohvalle taas käännän aivot nurin päin ja latasin kaikki nuo ruokaostokset jääkaappiin ja joo. Ja toivottelimme toisillemme hyvää vappua muonamestarin kanssa ja minä vielä laitan hänen äitilleen terveisiä myöskin ja niin kuin asiaan kuuluu. Joo. Viime yönä on ollut pakkasta. Kerta kaikkiaan. Että siinä ne on tämmöiset vaput, niin ei näillä juhlita näillä lämpimillä säillä. Joo. Ja toen perään silloin kellohame aikaan tyttölöillä, niin ei ne juonut missään ja rypenyt niin kuin tänä päivänä. Nythän ne ei vissiin uskalla oikein kovin railakkaasti, kun tuota nuo poliisit on vissiin pelotellut ne niin viimeisen päälle, että kun niin tämä raittikin tässä hiljainen, että tuota hiljainen on kylätie. Joo, nyt ruvetaan kuuntelemaan sitä Vapaa Venäjätä. Oikein hyvää vappua kaikesta huolimatta ja kaikille säännöille. Pesta tittani pörmörjäre. Joo, no niin, näkemiin.
Let's go, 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 let